No niin, tänään esittelyssä Loistomarine navigointiohjelmisto, jota käytän, kun veneilen skipperin veneellä. Käydään ensimmäiseksi läpi ohjelmiston asetukset. Eli asetuksista löytyy kartan kierto päälle pois, näytä satamat päälle pois. Tai AIS-kohteet sekä matkamittari, sen voi kytkeä päälle pois ja myöskin näytä jäljet, eli silloin ohjelmisto tallentaa koko matkan jäljet, eli miten olet ajanut veneellä. Lisäksi on suuntavektori, joka antaa aikaa reagoida. Sen voi täällä määrittää, että joko puoli merimailia, yksi merimaili, viisi merimailia, kymmenen merimailia. Sitten löytyy kartat. Eli mitä karttoja haluat ladata. Sitten on myöskin täppä, että käytä offline-karttoja, jos jostain syystä nettiyhteys katoaa. Sitten on reititys, eli nopeuden yksikkö ja mikä on keskinopeus. Itse käytän 20 solmun keskinopeutta. Se on aika tarkka, mitä skipperiveneellä tulee ajettua. Alhaalla löytyy hakutoiminto, josta voi hakea tiettyä saarta, satamaa. Jos haluaa esimerkiksi tietää, että missä Keilaranta Marina on, painaa tästä, niin kartta vie suoraan sinne kohteeseen. Tästä voi katsoa, siinä on vierasvenesatama, painamalla tästä näkee sataman tiedot ja mitä palveluja siellä on. Täältä löytyy käymälä, maasähkö ja syvyys on 2 metriä, vieraspaikkoja 10 ja muuta siellä ei ole. Sitten näkee sääennusteen kyseiseen satamaan. Ja lämpötilat ynnä muut, onko pilvistä ja kuinka tuulista. Sen voi sulkea tuolta. Ja sitten kun haluaa taas paikallistaa itsensä, painaa posta. Ja nytten teemme reitin Kivenlahdesta skipperin saareen. Niin ja alhaalla vielä kirjamerkit, johon tallennetaan sitten reitti. Mutta itse käytän tabletissa tätä Applen kynää, joka on erittäin hyvä reitin teossa. Se on tarkka. Eli ensimmäinen reittipiste painetaan tästä. Siihen tulee, että lisää uusi paikka. No, seuraava reittipiste. Oho. Tulee tähän. Siinä on lateraalimerkki. Siinä on nyt toinen reittipiste. Sitten siirretään kynällä, sitten mennään tähän, niin laitetaan kolmas reittipiste. Nyt katsotaan, että se kulkee siinä reitin keskellä, tämä meidän viiva, reittiviiva. Sitten valitaan seuraava. Se on kolmas reittipiste, neljäs on tässä. Sitten tulee väylän risteyskohta. Se on tuossa ja laitamme siihen yhden pisteen. Ja sitten jos piste on hiukan sivussa ja haluaa korjata, että se on mahdollisimman suoraan, niin silloin otetaan tästä, painetaan tätä näin ja siirretään sitten samanaikaisesti kynällä siihen kohtaan, mihin haluaa sen. Ja kun reittipiste laitetaan, niin painetaan kerran. Painetaan kerran. Noin, painoin liian kevyesti, ei tullut. Ja
Tässä näkyy myöskin kompassisuunnat sit samalla lailla kuin selveitissä. No nyt me lähdetään tänne oikealle, ei mennä suoraan kohti Penttala, vaan lähdetään kohti oikealle, Skipperin saarta. Ja seuraava piste voisi olla tässä. Se, että jos on liian pitkä se pisteväli, niin silloin saattaa, että se ei kohdistu tuohon reittiviiraan tai väyläviivaan. Tuossa on turvavesimerkki. Annetaan siihen. Sitten seuraava on täällä. Reittipiste. Ja sitten tulee tähän. Ja nyt se meni vähän sivuun, joten korjataan ja painetaan se tuohon noin ja sitten siirretään. Ja sitten laitetaan seuraava reittipiste. No niin. Sitten laitetaan tähän yksi reittipiste. Se meni hiukan sivuun, mutta otetaan korjausta. Tänne reittipiste. Ja loistomarinne on helppo siinä mielessä, että kun haluaa kääntää karttaa, niin se on erittäin helposti kääntyy. Skipperin saari on tässä, jotenka sitä voi lähestyä kahdesta eri kohdasta. Joko tulla tästä keskeltä ja sitten kääntyä tästä kohti satamaa saarta. Täällä on poijupaikat. Ja toinen lähestymissuunta on saarta kohti on ajaa hiukan eteenpäin ja kääntyä sen jälkeen oikealle kohti pohjoista. Ja se on, laituri on tässä. Itse tykkään lähestyä saarta tätä kautta. Jotenka laitan reittipisteen tähän sekä tähän. Ja sitten kun laituri on tossa, tästä keskeltä, tästä on sen verran, tämän kahden saaren välistä kun menee, niin siinä on turvallista ajaa. Siinä on riittävästi vettä eikä ole karikko. Eli laitetaan reittipisteen tähän. Ja laitetaan yksi tuonne vielä. Nyt reitti on tehty. Ja sitten sen näkee koko reitin tästä painamalla tätä. Eli reitin pituus on 5,5 merimailia. Ja tällä 20 solmen nopeudella, jos pystyy ajamaan koko matkan sitä nopeutta, niin se on 16 minuuttia. Sitten reitille annetaan nimi, millä se taltioidaan tänne kirjainmerkkeihin. Laitetaan, että kiven. Kivenlahti. Skipperisaari. Noin. Ja sen jälkeen painetaan tallenna. Nyt reitti on tallennettu kirjainmerkkiin. Nyt jos jostain syystä haluaa sitten reittipisteet, se on mennyt väärään kohtaan. Se jäi tuossa alussa vielä kertomatta, mutta jos se on mennyt väärään kohtaan, niin silloin painetaan tähän tätä kyseistä reittipistettä, ei paineta, vaan kosketetaan sitä pistettä. Se antaa reittipisteen sijainnin. Ja jos se on väärä, että ei siihen halunnut laittaa sitä reittipistettä, niin sitten painetaan tästä, että hylkää reittipiste. Ja sitten voi mennä laittaa uuden reittipisteen. Ja nyt kun reitti on valmis, niin olennainen osa tässä hommassa on sitten se, että kun lähtee
liikenteeseen, menee veneeseen ja käy nyt ottaa tämän ohjelmiston käyttöön. Niin pitää mennä tänne, painaa tästä näin ja kytkeä tämä päälle silloin, kun lähtee veneilemään. Ja nimenomaan painaa navigoi, jonka jälkeen ohjelmisto alkaa seuraa reittiä. Ja jos poikkeat reitiltä, niin se huomioi myöskin sen, että ohjelmisto niin kuin pysyy mukana siinä, että se on niin kuin seuraa sitä reittiä ja kun on ohitettu reittipiste, niin se kuittaa sen reittipisteen ohitetuksi. Jos tätä ei tee, niin reitti pysyy koko ajan tämmöisenä ja kartta ei liiku siihen suuntaan, mihin olet menossa. Mutta se on olennainen osa, että painaa navigoi. Sitten on käänteinen järjestys, jos lähtee niin kuin saaresta sitten, Kiipperin saaresta kohti Kivenlahtea, niin sitten painaa käännä. Tästä näin, niin silloin reitti kääntyy toiseen suuntaan. Tuolta näkyy ykköspiste, ja jos kääntää uudestaan, niin täällä sitten tulee 14 reittipiste, eli tietää, että nyt lähdetään Kivenlahdesta kohti Skipperin saarta. Ja sitten painaa tosta, niin sitten lähdetään start pointti on tuolta Skipperin saaresta kohti Kivenlahtea. Se on olennainen osa siinä. Ja sitten tätä on helppo käyttää. Erittäin hyvin toimii tämä zoomaustoiminto. Sitten saa kolmiulotteisen. Eli on helppo siirtää sormella tätä, kun veneessä ajaa yksinkin, niin etenkin tabletilla se on helppoa. Mutta jos yksin ajaa veneellä ja vene kulkee 20-25 solmua, se on vähän kuin hävittäjä lentää. Tätä ei auta silloin tuijottaa kuin hetkellisesti. Et se on ihan muutama 5 sekuntia voi korkeintaan, koska vene kulkee jo siinä niin kovaa vauhtia. Eli se on niin kuin, tavallaan niin kuin alusta saakka, jos yksin ajaa, niin on oltava kartalla koko aika. Koska, no toinen vaihtoehto on tietenkin, että ajaa hiljempaa, niin silloin pysyy. Mutta jos ajaa kovempaa, niin silloin on oltava koko aika niin kuin kartalla, ettei pysty hetkeksikään herpaantumaan ja yksin kuin liikenteessä. Jos on kaveri, niin se on helpompaa tietenkin. Ja vauhti tietenkin pois silloin, kun on yksin, niin silloin tämä onnistuu tosi hyvin. Mutta erittäin hyvä kartta. Ja tässä on tämä VTS-systeemi. Eli sormia kun pidetään näin, niin työnnetään eteenpäin, niin karttaa saa muutettua kolmiulotteiseksi. Eli näkee enemmän tuonne eteenpäin. Tässä kartassa on kaikki merimerkit, kompassisuunnat, niin kuin Sailmateissa karikotto näyttää todella hyvin, on ainakin itselleni näyttänyt. Ja tässä voidaan käydä, niin täällä on niin kuin VTS-järjestelmän piirin kuuluvat alukset, joilla on tämä laite aluksessa, niin näkyy tästä painamalla tuosta noin, niin nähdään tänne, että tämä on Terra 1 alus. Siinä annetaan sen suunta. Liikkumissuunta 224 astetta, se on suomalainen Suomen rekisterissä. Se on liikkeellä käyttäen moottoria ja nopeus on 2 solmua. Mutta tällä niin kun esimerkiksi kun ajelee sitten, niin tuolla merialueella, niin näkyy tosi hyvin muut alukset, tämmöiset isommat rahtialukset, matkustaja-alukset. Ja isommat huviveneetkin myös. Ja sitten täällä on nyt nämä vierasvenesatamat merkattu, niistä saa lisätietoa. Ja trippi on tossa, nopeus on tossa. Tällä katsotaan sitten, halutaan paikallistaa se suunta, pohjoissuunta. Ja sitten oma sijainti, eli mihinkä suuntaan kuljet, niin kartta kääntyy sinne suuntaan. Tässä on suuntavektori. Ja se on hyvä, itse käytän sitä, koska se antaa niin kuin aikaa reagoida. Eli tämä on nyt 5 mailia, niin tämä näyttää suuntavektori, että jos ajan tällä suunnalla, niin mihinkä kohtaa osun sitten tuolla 5 mailin päässä. Erittäin hyvä. Mutta itse tykkään käyttää. Tästä puuttuu kokonaan manuaalinen, ei siis automaattinen reititys, tämä on pelkästään manuaalireititystä. Tämä ohjelmisto on palkittu. Mutta ilmeisesti siitä just onkin palkittu, että se on manuaalikäyttöinen. Et automaattireititys on hyvä, mutta sen reitin joutuu aina tarkistamaan. Se ei koskaan niinku ole pätevä ilman tarkistusta. Niin tässä on se hyvä puoli, että kun itse tekee reitin, ja tämä on yksinkertainen käyttäjä, jos on tämmöinen tablettikynä, sormen kanssa se on vähän hankalaa, koska sormi on sen verran
iso tai leveä se pää, että se ei välttämättä se reittipiste osu niin tarkasti. Mutta itse olen käyttänyt paljon ja olen tosi tyytyväinen. Suomalainen tuote. Tästä oli aikaisemmin työpöytäversio, jostain syystä sitä ei enää tehdä. Ja tästä on olemassa ainoastaan nyt sitten kännykkäversio. Eli tämän saa kännykkään ja tablettiin. Ja suosittelen, että tätä ohjelmistoa. Itse olen käyttänyt sitä jo 3 vuotta ja hyvin on toiminut. Tästä tällä voi sitten niin kuin navigoida koko Etelä-Suomen ja itse asiassa koko Suomen alueella. Mutta tosiaan kun lähtee liikenteeseen, niin painaa veneessä. Kun lähtee laiturista, paina navigoi. Silloin karttaohjelmisto lähtee seuraamaan reitti. Sitten tässä on harppi, joka on myös kätevä. Eli jos haluaa esimerkiksi lähestyä jotain paikkaa tai tietystä kohtaa niin kuin lähestyy. Eli mennään nyt tähän reittiin. Ja haluan tietää kompassisuunnan vaikka tästä tähän. Skipperi tähän keskelle näin, missä skipperin saari on tuossa, niin tähän kohtaan vaikka. Ja tästä kohdasta, niin mikä on kompassi? Painetaan harppia. Viedään start pointti, eli lähtöpiste, tähän. Nyt me tiedetään tähän, näin me katsotaan täältä, että suunta on, etäisyys on 3 mailia, 0,3 mailia, merimailia, suunta 314. Tätä muuttamalla me nähdään, että mikä esimerkiksi tämän säteen, kuinka suuri tai kuinka pitkä matka on tänne. Tai ja suunta. Jos me halutaan tietää suunta tonne tai me halutaan tietää suunta tohon noin. Me nähdään täältä ja etäisyys. Tätä on käyttänyt myöskin aika paljon. Veneessä on kompassi. Saat kompassisuunnan suoraan. Plotterista näet, että nyt olet tuossa kohtaa. Okei, suuntaan 125, niin mä pääsen tuonne saareen. Että suosittelen tätä. Käyttäkää ihmeessä tämän tyyppisiä ohjelmistoja. Se auttaa teitä paljon navigoinnissa. Mutta yksin kun navigoin, niin vauhti pois. Ja vähän hitaammin menee, niin pysyy. Mutta jos ajaa 25 solmua, niin sitten yksin on liikenteessä, niin tämän käyttäminen on sitten niin kuin hävittäjälentä ja käyttää karttaa, että se vilkaisee vaan ja siinä on koko aika päässä sijainti. Vene menee niin nopeasti jo. Yhdessä minuutissa kulkee aika pitkän matkan. Että tällaista tällä kertaa. Palataan uusilla videoilla. Moikka!